No niin, hyvää iltaa kaikille siinä ruudun toisella puolella. Mä aloitin pikkusen aikaisemmin sen takia, että mä tässä nyt vähän selvitän teille, mitä täällä tapahtuu. Eli mä laitan tuon linkin, että vieras pääsee sisälle. Hän voi odottaa siellä sen aikaa, kun minä sitten on sanonut sanottavana tässä alakupuolessa. Mä en kauaa porise tässä alakupätkässä, vaan siellä pitää odottaa näköjään, että se justiinsa meni taas tuonne alle tuo juttu tuolla, että ennen kuin mä saan tuon tuonne. Tämän illan aiheena on semmoinen aihe, jota minun kanavalla ei yleisesti ole. Eli se on omavaraisyhteisön tila. Eli emäntä M tulee kertomaan meille, mitä hän on saanut omalla kokemuksellaan ja käynnillään tästä paikasta tietoa. Tämä on mullekin ihan uusi alue, että mä en tiedä yhtään mitään. Kiitoksia sauna. Kiitoksia. Minä en itsekään tiedä tästä aiheesta yhtään mitään. Ja siksi on mahtavaa, että on henkilö, joka osaa kertoa sen asian oikein, että ei asiat mene väärin. Ja jos chattilaisilla on jotakin kysyttävää, niin laittakaa isolla kysymys ja sen perään se kysymys, minkä te haluatte. Ja meillä on semmoinen vajaa 2 tuntia aikaa, koska mulla on itsellä saunavuoro 8:00. Ja jos jää joku kesken tässä jutussa, niin me koitetaan sovitella niin, että pidetään vielä toinenkin live siitä asiasta. Joo, ja ei kai mulla tämän kummempia. Odotetaan, että sieltä vieras tulee. Että hän pääsee lauteille sen jälkeen sitten. En ole tänään käynyt uimassa, vaikka oli tarkoitus mennä. Mulla viime yö meni niin huonoksi, että mun piti aamulla ottaa vielä syönnin jälkeen pikkutirsat. Että kroppa oli niin väsähtänyt, että kun se on melko raskasta muuten talvella ajaa polkupyörällä ensinnäkin tuonne uimapaikalle ja sitten sieltä takaisin. Niin se on talvella se on 2 tunnin reissu yksistä, jos se polkupyörällä polkeminen. Mutta odotellaan sitä meidän vierasta sieltä tulemaksi ja katsotaan sitten, että minkälainen ilta tästä tulee. Ja toivottavasti tulee mielenkiintoinen ilta. Mä ainakin odotan tältä illalta mielenkiintoa, koska tämä aihekin on semmoinen, että mä oon hirveän vähän tässä aihetta itsekin katsonut ja hakenut. Ja kaikkiahan ei kerkiä tekemään itse. Että on hyvä, että on henkilöitä, jotka tulee tästä asiasta puhumaan. Joo, tämä tuntuu olevan vissiin ruvennut aika hyvin lähteä tuo omavaraisyhteisötila. Niin tämä ei ole varmaan ensimmäinen tila, tämmöinen tilanne, joka on, että mun muistin mukaan näitä on vähän useampiakin näitä omavarayhteisöjä. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen aihe sinänsä minusta ainakin, että itsekin saa nyt ihan uutta tietoa uudesta asiasta. Joo. Täällä on aamulla oli 6 aikaa 13 astetta pakkasta, mutta nyt siellä ei enää ole montaa astetta pakkasta ja se on luvannut vesikeliä huomiseksi. Siellä on vieraalle sitten linkki, josta voi tulla
tuohon sisälle tähän mun striimiin. Se näkyy siellä YouTubessa, se on ylös laitettu sinne, että siitä pääsee vieras sisälle sitten. Tuossa iltapäivällä kun kävin kaupungissa, niin täytyy kyllä sanoa, että oli melko jännitysmomentti, että siellä on nyt aurat kulkenut, niin paikotelle on hyvin liukasta siellä, että niin, varsinkin ne tien reunat, se on yllättävää, että tien reunat oli riukkaita. Että polkupyörällä kun poloki niin piti keskellä pyörätietäkin niin ajaa, että uskalsi ajaa. Nyt sieltä rupeaa ihmisiä tulemaan, se on hyvä juttu. Minä ajattelinkin, että eikö sieltä porukkaa ala kerääntymään. Että joo, tätä on tämä viikko vähän veivattu tätä juttua, että niin on vähän katsottu se, että ei olisi kovin paljon päällekkäin näitä muita niin livejä tuolla. Mutta eihän sille voi mitään. Tämähän voi katsoa sitten jälkikäteenkin tämän jutun. No nyt se on ylhäällä se linkki. Nyt se on ainakin ylhäällä se linkki siellä. Joo, se on kumma, kun tuolla... Joo, se on tuo YouTube sydänjuttu, niin se on vähän hankala, kun sinne kun laittaa linkin, niin siinä joutuu vähän aikaa odottamaan ennen kuin se saa nostettua. Se on ikävä puoli tuo, että niin sen pitäisi saada tuo juttu kyllä pois tuosta, että se on vähän hankaloittaa linkin nostua. Joo, tosiaankin niin sieltä pitäisi ihan muutaman minuutin sisällä emäntä M tulla tänne näin ja kertomaan asiasta. Ensi viikosta en osaa sanoa, mulla on melko lailla kortilla ensi viikolla aika että tuleeko mitään livejä, että se pitää katsoa. Jos tulee, niin se tulee aamulla sitten aikaisin. Iltalivejä mä en pysty nyt tekemään, mulla on tässä niin paljon tohinaa, että niin. Se oli silloin viimeksi, kun mä kävin tuolla siellä avantouintipaikassa, niin se oli monta metriä puonnut vesi. En kylläkään kerennyt ottaa siinä kuvaa siitä reunasta, kun sen näki, siinä oli siihen reunaan oli jäänyt ne isot jääköntit roikkumaan. Nyt en ole käynyt katsomassa, että niin onko siellä vesi yhtään noussut. Että niin se oli sekin hyvä se laiturisa, kun se on se lämpömatto, niin se estää sitä liukkautta sitten siinä. Ja se oli todella niin yllättävää. En ole ikään tuommoista kokenut vielä. Niin oli niin paljon puhunut vesi, että niin mä pystyn, mulla ei niin jalat koski siihen pohjaan. No iltaa, Esko K.
se oli kyllä jännä kokemus, että se oli niin paljon pudonnut se veden korkeus siinä. Että en ole moista näkyä ennen nähnyt siinä. Joo, otetaan vierasta vielä, kun se oli puhe kello 18 ja mä sen takia aloitin vähän aikaisemmin, että kerron teille, että tästä illasta ja sitten siitä, että jos haluatte kysyä jotakin, niin laittakaa kysymys isolla ja sitten siihen perään se kysymys, mitä haluatte kysyä. Välttämättä ei kaikkia keretä edes kahtua eikä kertoa, koska aika on rajallinen, vajaa 2 tuntia on aikaa, että pitää päästä itse saunaan. Mulla on saunavuoro. Ja vieras itse haluaa päästä kans iltaa viettämään ja saunomaan. Mutta katsotaan mihin asti päästään. Jos päästään loppuun asti, niin se on ihan hyvä juttu. Mutta jos ei päästä tämän asian tiimolta loppuun asti, niin pidetään toinen live sitten lisäksi. Että nyt katsotaan mihin asti päästään. Joo, mä en uskalla puhua tästä omavaraisuusyhteisötila-hommasta ollenkaan, koska mulla ei ole tietoa siitä minkäänlaista. Niin en uskalla sanoa siitä mitään, jotta en sano väärin asioita. Että mielellään sanon niin, että en tiedä mitään. Ja tämä vieras, joka tulee tänne kertomaan, niin hän tietää enemmän kuin minä. Joo, tässä on tuossa on äitin asioita jouduttu ajamaan nyt ja saatiin sitten sen asioita hoidettua tässä tällä viikolla. Että äitillä pitäisi olla kaikki kondiksessa sillä tavalla, että vielä asioita on tulossa sille, mutta ne ei tähän kerennyt. Joo. Tässä on ollut vähän väsymystä päällä tällä viikolla mulla, että ei ole yöt oikein ollut hyviä. Että aamuyöstä herää ja ei taho saa enää unta, niin tahtoo olla vähän väsyy päällä. Siksi mulla jäi tämän päivän uintihomma tekemättä. Mutta ei se mitään. Se on hyvä, että kroppa saa välillä levähtää. Pakko ottaa välillä levonkin kannalta. Vaikka uintia mä rakastan yli kaiken. Mutta silloin kun tuntuu sille, että kroppa vaatii, niin se on otettava huomioon. Se on tuo talviuintikin, niin sekin on muuten elimistöä, tai siis niin sanotusti sydäntä rasittavaa jonkun verran ennen kuin elimistö tottuu tuohon kylmään vetteen. Mäkin olen ensimmäistä talvia harrastan tätä omaa harrastusta, niin se on kuulemma ihan normaalia. Mä jututin niitä naisia, jotka siellä käy, niin se on ihan normaalia, että ensimmäinen talvi tahtoo olla semmoinen, että se vaatii vähän lepoa välillä. Mutta sitten kun elimistö tottuu siihen, niin yksikin sanoo, että hän käy joka päivä siellä avannossa. Joo, tähän muutama kertoisin tässä vierasta ootellessa lauteille. Täällä tuli yksi päivä aivan hirviästi lunta, että
sanotaan, että yhden päivän aikana tuli enemmän lunta kuin mitä viime vuonna ennen joulua. Että sitä tuli semmoinen 15–25 senttiä, riippuen vähän paikasta, että niin, se tuli tuulen kanssa se lumi, niin semmoiset aavat paikat, niin siellä ei ole kovin paljon. Mutta sitten paikat, mihin ei niin vain tuuli pääsekään, niin se kertaa, siis siellä on joku este eessä, niin se kerryttää sen lumen sitten aivan hirveiksi kinoksiksi. No niin. No niin, sieltä meille tulee. Päästetäänpä heti emäntä M-lauteille. Tervetuloa. No tervetuloa. Mä yritän tässä keksiä, että mitenköhän mä saisin tämän näytön niin, että mä näkisin vähän. Näkisin niitä chat-juttujakin siellä. Tää on nyt mun toinen kerta, niin mä en taas osaa. Joo, älä niin yhtään pelkää. Outoa se oli minullekin silloin, kun mä rupesin tämän aloittaa. Niin, että kuinka mä saan tähän sitten katsoa chatin näkyviin? Hetkinen, mä kokeilen tosta. Ei. Siellä pitäisi osakin lukia, että chatti. No niinpä. No, kato, mä oon kännykällä tässä näin. Niin Joo, ihan rauhassa. Joo. Kai mä sen tästä jossain vaiheessa sitten keksin. Joo, siinä menee oma aikansa ennen kuin niitä oppii käsittelee. Joo, hetkinen. Jaa, hän tippui pois. Tulee kohta uudestaan. Tätä justiinsa mietin, että missähän mun puhelin on. No nytte. No nyt, yritetään siihen, niin sä voit sitten sieltä kysellä mitä tulee, jos tulee kysymyksiä joltain tai mieli. Sä näet nyt sen sätinkö? En näe. No niin. Minä voin täältä sitten nostaa vaikka tähän ruutuun sen, että jos tulee joltakin kysymyksiä. No niin, aivan. Joo, vähän kauhealla tohinalla on taas koko päivä ollut semmoista härdeliä. Itse koko viikko, että sain justiinsa saunan pesää valkeita. Just, tässä joo. on sen aikaa, kun sitten sauna lämpiää. Joo. No niin, ei mitään muuta kuin Areena on sinun. Saat ruveta puhumaan ihan vapaasti. Mä en valmistautunut yhtään millään lailla. Mutta kai me tähän omavaraisuuteen mennään. Joo, ja nimenomaan siitä, että kyllä itse ollut käynyt siellä tilalla. Joo, mä kävin siellä reilu viikko sitten tutustumassa ja tykästyin kovasti. Eli tällä tilalla nyt asuu 2 miestä ja sitten siellä on eläimiä, lampaita, possuja, sikoja, kaneja ja kanoja tällä hetkellä. Juu, ja viime yönä on syntynyt 3 pientä karitsaa sinne lisää. Wow. Tarkoitus on ollut, että ruvetaan tekemään ruokaa. Miten sitä sanoo? Kasvattaa ruokaa itse. Kasvattaa ruokaa niin, että on sillä tavalla omavarainen. Juu, ja mielellään siinä sitten heimolaisille myyntiinkin. Että. Ilman muuta, joo, kyllä. Ja kasvihuone tulee siihen iso ja siellä kasvatetaan sitten tietenkin kaikkea rehuakin. Niin. Ja niitä kovasti säilötään sitten kellariin ja
että niin tarkoitus on todellakin niin kuin pyrkiä mahdollisimman omavaraiseksi, mutta eihän se käy kädenkäänteessä, kun tämmöistä ei. ruvetaan niin, tekemään, niin se on pitkä taival. Pitkä taival edessä. No miten sä innostuit tästä asiasta? No mä oon ollut niin kun innostunut tästä asiasta varmaan jo pikkutytöstä lähtien. Ja nyt mä oon etsinyt niin kun pitkän aikaa semmoista omaa paikkaani, että nytkin mä asun täällä pienessä mökissä ja mulla on tuossa pieni kanala, että mä saan omat kananmunat siitä ja kukkopoikia pakkaseen ja saan pikkasen viljeltyä tuossa niin kuin yhdelle ihmiselle evästä, en tietenkään niin kuin talven varalle, että en edes yrittänyt. Yksin se on niin raskasta hommaa ruveta puurtamaan niin kuin joka asiaan, mutta porukassa on sitten se voima, että heti kun on niitä käsipareja tekemässä, niin onhan se paljon helpompaa kuin se yksin puurtaminen. No on varmasti, joo. No minkälainen tilanne, onko sulla aikomus muuttaa sinne? No kyllä, mulla on aikomus muuttaa sinne ja sitten muutamalla muullakin. Ja tässä on nyt suunnitteilla sitten, meillä on tiedossa siitä jo tila, missä käytiin katsomassa, niin toinen tila siitä 15 kilometrin päästä. Joo. Ja jos me nyt saadaan tarpeeksi porukkaa siihen, mikä näyttää oikein hyvälle, niin vuokrataan sitten se toinenkin talo. Justi, joo. No onko se kuin pitkäaikainen vuokraus sitten teillä? No, sitä ei ole niin kuin sovittu, että kuinka pitkä aika. Justi, joo. Että tilannehan saattaa muuttua hyvinkin nopeasti sitten, että jos löytyykin joku isompi tila esimerkiksi tai jotain muuta, niin täytyy olla niin kuin valmis sitten niin kuin myös niin kuin jopa muuttaa sitten toisiin tiloihin. Justiin. Ideana on sitten, että löydettäisiin näitä tämmöisiä pieniä tiloja siitä lähimaastosta, ja kun sielläkin on sitten siinä Kokemäki-Nakkila-akselilla, niin on jo tämmöisiä innokkaita, jotka haluaa lähteä tätä omavaraisuutta viemään eteenpäin. Että siinä on näitä heimolaisia, siis kotiinpaluuheimolaisia. Ahaa. Saatiin jo niihinkin niin kuin yhteyttä. Katoa, hyvää. Niin, eli sinne saadaan varmaan aika nopeastikin semmoinen vireä kyläyhteisö, jossa sitten joku tekee jotain ja toinen toista ja jeesitään toisiamme. Ja ei niin, kukaan... eli siellä on niin monenlaista ammattitaitoa sitten löytyy. No kyllä, joo. Sepä se. Siinä se vahvuus on, että kun löytyy niin kuin kaiken näköistä ammattitaitoa jo valmiiksi ja sitten intoa opetella. Sitä tarvitaan kyllä. Joo, ja mikä on arvokas juttu, niin kun, joku voi kauhistua, että joo, sillä tilalla on niin ihan viimeisen päälle teurastamo siinä tyhjillään. Niin. Se on iso plus. Niin on. Sitten tarvittaisiin vielä tilalle meijeri, joka meijeriä pitää. Niin sehän rupisi niin kuin pikkuhiljaa sitten niin kuin näyttäisi oikein hyvälle. Joo, kyllä. Näinpä. Että sitten mäkin tietää, mitä ruokaa syö. Niin, ja miten se on kasvatettu ja millä se on syötetty. Joo, siinä on just eläimet justiin. Että minkälaisissa oloissa on. Ja niin on, kyllä. Ennen kaikkea se ravinto on niin kuin se, mikä niin kuin tekee sitten siitä lihastakin hyvää, että kun on. Että ei se auta, että vaan nopeasti kasvattaa niin kuin suureksi possu, vaan että täytyy tutkia vähän enemmän asiaa, että saisi sitten oikein hyvää lihaa ja sitä läskiä. Näinpä. Niin. Justi äitin kanssa tuossa yksi päivä puhuttiinkin siitä, että kuinka ennen kasvatettiin, niin kuin täällä mun kotikylällä kanssa, niin on ollut paljon näitä pieniä tiloja, missä on muutama lehmä ja lammas ja joillakin on ollut sitten lehmiä ja sikoja. Että
se on nyt mennyt siihen malliin, että ei ole enää yhtään, mun tietääkseni täällä ei ole enää yhtään maatilaa. No mä tänään kanssa tuossa ajattelin, että voi, että ei täällä näe enää maitoautoa edes missään. Että meidän kylällä täällä Sahalahdessa niin ei ole maitotilaa laisinkaan. Joo. Täällä on broilerikasvattamo ja sitten viljatiloja lähi. Yksi lihatila, yksi luomukanatila. Sitten Joo, tämäkään ei ole mikään iso tämä mun kotikylä täällä, mutta täällä oli useampi maatalo. Ja sitten oli 2 isompaa maataloa ja sitten oli pienempiä. Joo. Enää ei ole ollenkaan. Joo, mutta nyt niitä rupeaa syntyyn takaisin. Ja se on hyvä juttu. Tällä saralla nyt tuntuu olevan tosi kova kuhina, että täytyy sanoa, että on saanut kyllä niin kuin paljon vastailla viesteihin ja on kyselty ja että kiinnostus on aivan valtasa. Et saa nähdä nyt sitten, kun tämä lähetys vielä täällä pyörii, niin kuinka monta tilaa me saadaankaan sille seudulle tai muualle päin Suomeen. Joo, näin. Niin. Joo, ja sitten se, että kuuluuko tämä liian isoksi? Mulla ainakin on YouTube on kiinni. Mäpä paan vähän pienemmälle. Tää itsestään täällä näköjään nousee tämä mikrofoni ääni, joo. No mulle kuuluu ainakin niin kuin sellainen ihan sopivasti. Et en tiedä ihan sitten normaalisti. Kauhean lujaa. No selvä. No niin, nostetaanpa täältä yksi juttu. Maailmanmeno ja taloustilanne on sellainen, että pian on ihmisten pakko olla omavaraisia. Näinpä. Sepä se. Alkaa omavaraisiksi. Se on kyllä ihan totta. Niin. Se mun ajatukseni tässä jo on ollutkin, niin kun tämä on näyttänyt tämä maailmanmeno tämmöiselle, niin jo vuosikaudet. Mä jo 10 vuotta sitten sanoin, että pitäisi löytää semmoinen tila, missä pysyy lämpöisenä puilla, ettei ole niin kuin sähkön varassa. No täällä mulla mökissä on puulämmitys ja pystyn tavallaan elämään ilman sähköjäkin, mutta kyllä mä ne pidän niin kauan ne sähköt vietässä, kun ne vaan toimii, että kyllä sen verran mukavuuden halunen on. Joo, kyllähän sitä pitää jotakin mukavuuksia olla, että eihän sitä kaikkia niin kannata poistaa. Joo, ei kannata poistaa, mutta sitten kannattaa niin kuin sitä varautua siihen, että pärjää myös ilman sähköjä. Että, joo, totta kai. Että niin kuin, voitaisiin vaikka puhua siitäkin, että mä oon niin kuin pohtinut just tätä kaupunkiasumistakin, että se on aika kurjaa, kun sieltä lähtee lämmöt pois tai ylipäätään sähköt pois, niin että missä sitten laitatte ruokanne, niin sitä nyt on puhuttu jo monta vuotta, mutta monille tuntuu olevan vieläkin se, että ne ei ole niin kuin ajatellut sitä ollenkaan, että mitä sitten, jos onkin vaikka viikon sähköt pois. Näinpä. Niin kyllä se lämmin ruoka siinä vaiheessa rupeaa jo maistuun, että kyllä sitä nyt päivän 2 syö vaikka sitä kylmää hernesoppaa sieltä purkista, mutta kyllä se lämmin ruoka on sitten kauhean mukavaa. On. Mäpä pikkusen vaihan tätä mun kameraa, että katsotaanpa, että jos se sitten mulla kaikuu nimittäin ääni tuossa niin paljon. No nyt se kaikuminen loppuu. Pikkuhiljaa. Kiertääkö mun ääni? Ei. Joo. Eikö mun oma ääni kiertää? Mä oon iso ääni. No niin on minä. Niin aina mua moititaan, että on vaan kova ääninen. Joo. No mä täällä huivi päässä, kun mä vihdosta viimein tänään pääsen saunaan, niin on vaan niinku huivi päässä ja likainen tukka tuolla alla. Että on ollut niin kiire viikko, että voi hyvä tavaton sentään. Tässä on ollut semmoinen eläinsuojeluasia, mitä on kanssa tässä hoidettu.
Joo, sinähän laitoit sitten mulle viestiä, että niin Joo, sulla on se... joo, niin on mennyt siinä niin kuin sanotaan, että aamusta iltaan on viestitelty asiaa ja kaivettu tietoa ja että niin kaikkea hurjaa sitä on. Joo. No mitä muuta sieltä löytyy sieltä tilan alueelta, kun se asuinrakennus ja sitten näitä ulkotiloja, teurastamoa ja tämmöistä, niin mitä muuta siellä on? No teurastamo, sitten vanhasta semmoista autohallista, mikä on lämmin autohalli, niin siellä on nyt kanat ja sitten siihen tulee niin kuin isompi kanala. Kanoja lisätään koko ajan, eli niin kuin on hautomakoneessa. Mä en tiedä, menikö taas uudet munat hautomakoneeseen, että niin tarvii saada niitä munivia kanoja siihen lisää ja mä saan omat kanat sinne kanssa sitten matkaan mukaan. Joo. Joo, ja eli semmoinen aika iso autohalli, niin siitä tulee siis niin kanala, johon tulee sitten kanoja vähän enemmänkin, että on sitten ulosmyyntiä. Just. Ja niin, nyt siellä on 2 sitten vasikkaa. Nämä on näitä Karjalan evakoita, näitä kyyttöjä, niitä todella sulosia, semmoisia vähän pienempikokoisia alkuperäiskarjaa olevia niin ihania lehmävasikoita, siellä nyt 2 kasvamassa ja niin lihasonni on tulossa ihan kohta, mikä niin kasvatetaan ihan lihaksi vaan ja sitten nämä tietenkin astutetaan kun nämä tulee sukukypsiksi, niin astutetaan sitten nämä vasikat siitä ja niistä sitten kasvaa lehmiä. Ensin hiehoja ja sitten lehmiä. Tuo Tässä muuten olisi hyvä kohde, niin kuin sanotaan, päiväkotilaisille ja koululaisille tuommoinen paikka tutustua. Kyllä, joo. Joo, ja niin meillä on tarkoitus sitten tehdä kaikkea muutakin siihen ympärille kuin pelkästään vaan tämä ruoantuotanto, että mä tilasin, että mä haluan sitten ison kodan, että missä voi järjestää, kato kaiken maailman rumpupiirejä ja erilaisia niin illanistujaisia ja retkeläisiä voi viedä sinne syömään ja Joo. tulee kaiken näköistä semmoista niin kuin muunlaistakin toimintaa siihen. Sitten siellä on niin todella hyvä tuommoinen niin kuin telttakalusto retkeilyyn, on puolijoukkuetelttoja sun muita, niin niillä pystytään myös viemään sitten porukkaa niin kuin luontoon, voimaantumaan ja opettelemaan taitoja siellä luonnon siimeksessä, ihan tulentekotaitoja sun muita. Joo. Mä oon kerran eläissäni ollut tuommoisessa armeijan joukkueteltassa Talavella. Joo. Tuolla pohjoisessa niin tämän Kekkosen puistossa. Jaa. Ja se oli mahtava kokemus itselle. Varmasti. Mä oon hämää, kun mä oon täällä ihan alhaalla ja sä oot siellä ylhäällä. Mä en oikein saa tuota kännykkää tuohon mihinkään. Täällä saunatuvassa istuu ja lämmitän samalla saunaa. Joo. Tässä tuli Miian juttu. Niin. Mä en nyt saa näkyviin niitä ollenkaan. Tuohon tulee tuommoinen palkki alas ja mä en saa niitä näkyviin ollenkaan. Mä en viitti mennä tuonne kosketteleen, ettei että mä taas katoo täältä. Joo. Mia kysyi, että kuulinko oikein, että emäntä M on saanut kaupungissa. On samassa kunnassa kaupungissa kuin minä. Kangasalla Sahalahdessa. Joo, kyllä, mä oon täällä Sahalahdessa. No niin. Niin. Moi vaan, naapuri. Sehän hieno homma on. Joo. Mutta mä nyt sitten tässä ilmeisesti aika nopeastikin kopistan Sahalahden jaloistani ja lähden sitten sinne vähän
miten sen sanoisi, isommalle paikalle, että pystyy sitten oikeasti kasvattamaan sitä ruokaa. Et kun mulla on tosiaan niin pienet tilat tässä ja niin pieni tontti ja näin poispäin, ettei tässä sillä tavalla niin kuin ruuassa pysy. Ja yksin on ankeeta. Niin Ei se varmasti. ole niin kivaa kuin porukalla. Että Joo. se tietenkin, että siinä tarvii niin kuin löytää ne oikeat ihmiset siihen tekemään sitä hommaa ja saamaan sitä eteenpäin. Ja että sopu sitten myös säilyy, mutta että siinä on kuitenkin semmoista niin herännyttä ja valveutunutta porukkaa jo aikuista ihmistä, että on helpompi sitten niin kuin sopeutua siihen yhteisöasumiseenkin, mikä siinä sitten tulee. Joo, Siinä kyllähän se näin on. Täällä Mia sanoi, että no niin, hienoa, moi naapuri. Mia, hetkinen. Kukahan Mia siellä nyt oikein on? Mä en tiedä, Mia se on sen nimi, tuossa näkyy. Joo. Joo, se on mä oon kans kuullut tästä, että tämä yhteisötilojen kasvu on ollut aika isoa nyt. Joo, siinä on kyllä niin kovaa nostetta ja ihmiset rohkeasti nyt lähtee perustamaan näitä yhteisöjä, että mullekin on vinkattu vaikka kuinka montaa yhteisöä jo. Mutta mä tykästyin sitten tästä hommasta, kun siellä näitä eläimiä jo valmiiksi ja he on niin kuin lähtenyt semmoisellakin tohinalla niin kuin liikenteeseen, että näkee, että niin kuin pojat on oikeasti tosissaan. Joo. Niin, että rupeaa tapahtuu. Niin tykkään siitä, ettei se mene siihen jaaritteluun ja odotteluun, että mitä tapahtuu. Ja, että Joo, se on paljon parempi lähteä jo liikkeelle siitä, kun siellä on jo tämmöinen valmius. Joo, ja sitten tänne toiselle tilalle, niin sinne on tarkoitus sitten lampaat siirtää ainakin ja varmaankin osa kanoista, mutta että se vaatii tietenkin sitä, että siellä kanssa tarvii vähän raivata ja korjata ja näin, että saa niitä eläinsuojia sitten niin kuin hyväksi. Ja sitten meidän tarvii niin kuin vuokrata peltoa sun muuta. Joo. Että ruvetaan saamaan sitten, niin kuin, saadaan viljeltyä sieltä niin kuin itse tämä eläinten ruoka, että niitä vuokrapeltoja pitää niin kuin haalia. Tämä toinen on maatilalta kotoisin, niin hän on niin kuin osaamista, tämä toinen näistä miehistä. Hän on jo niin kuin osaamista tällaiseen. Joo, no se on ja toisella taas löytyy sitten osaamista kaikkeen rakentamiseen ja semmoiseen niin kuin valtavasti. Molemmat on kyllä niin kuin tosi monipuolisia jo valmiiksi, että siinä on myös niin kuin semmoinen hyvä juttu, että kun he osaa tehdä kaiken näköisiä, niin sinne on sitten helppo mennä niin kuin matkaan mukaan ja viedä sitten oman osaamisensa, että he on hakenut nimenomaan sinne niin kuin naista sille tilalle, että kun niille ei taas ole sellaisia juttuja. Niin. Joo, kyllähän se niin kuin tavallaan, mitä minä olen nuorena tyttönä, itsekin on täältä, mun kotikylä oli, että se oli tosiaan maalaistaloja, oli paljon täällä. Ai että, ne. Niin, kyllä sen näki, että mikä talo oli ilman naista. Kyllä sen näkee jo varmasti kauaksi. Että. Näkee. Joo. Joo, ja sitten oli ideana siinä katoa, että ruvetaan järjestämään kaiken maailman juustontekokursseja ja niin kun, just. Tuohan on hyvä. Semmoista niin kun perimätaitoa, mikä on loppujen lopuksi, ne on tosi helppoja. Mutta kun meidät on opetettu siihen, että se on vielä helpompaa saada se suoraan sieltä kaupasta. Mm. Mutta olen kokeillut tässä nyt, niin kun, että vointeko onnistuu ja erilaisten juustojen teko kyllä onnistuu. Ja
vielä on niin kuin vähän sellaista vaan, niin kuin, että mä kokeilen aina kaikkea, että mikä on. Ja säilöntää, niin sitä on tässä harjoitellut nyt. Eli millä tavalla sä oot säilönyt? Siis ihan lasipurkki säilöntää. Anteeksi? Lasipurkkeihin voi säilöä oikeastaan ihan mitä vaan. Ja niin, millä aineella sä säilöt? No riippuu, että mitä nyt sitten tehdään. Että lihaakin voi säilöä lasipurkkeihinkin. Just. Ja mä teen useasti sillä, että mä teen isomman satsin ruokaa. Esimerkiksi keitin hernekeittoa nytten ison kattilallisen, niin sitten mä pistin ne lasipurkkeihin ja umpioin ne ja sitten mulla on valmis ruoka kaapissa. No niin. Ja sillä tavalla mä oon laittanut kaiken maailman kaalipatoja ja mitä nyt sitten ikinä vaan niin kuin tekeekään, niin ne voi purkittaa sitten. Kun tekee ison määrän kerralla, niin sitten lopun mä purkitan ja mulla on valmisruokia sillä tavalla. Justiin. Ei tarvitse lisätä säilöntäaineita. Sitten tietenkin noin kaiken maailman etikkasäilykkeet, punajuuret ja kurkut ja sun muut, niin ihan oikeastaan mitä vaan voi laittaa purkkeihin. Ja ei se ole niin vaikeeta, mille se ei. Niin, he vaan laittaa purkkiin lähinnä sillä niin. Niin, että säästää ne lasipurkit, mitä on kaupasta ostanut, niin säästää ne ja niihin sitten laittaa. Kyllä, joo, katsoo, että kannet on kunnossa ja niin. kaikki pysyy puhtaana. Desinfioi hyvin. Uunissa mä ne lasipurkit semmoisessa 110 asteessa kuumennan noin 15 minuuttia, niin ne on varmasti sitten puhtaat. Ne on varmasti kuumentunut. Kylmään uuniin tietenkin laitetaan, etten räjähdä. Joo, kyllä. Ja sitten just esimerkiksi ja kannet keitän sitten vedessä, että ne kunnolla oikein kiehuu sen 50 minuuttia siellä. Ja täytyy varmistaa, että kannet on niin kuin siistejä. Niitä kansia kannattaa ostaa sitten uusia, jos vähänkään näyttää, että on mennyt kansi huonoksi. Niin. Joo, mäkin olen joskus sitä niin pienimuotoisena kokeillut tehdä ja kyllä se onnistui justiinsa niin kurkusta ja porkkanasta ja tämmöisestä näin. Mä tein tässä pari vuotta sitten, niin tein omenaa ja porkkanaa sosetta. Ai, että se onkin varmaan hyvä. Se on hyvä. Niin, joo. Joo, niitä ei mitään muuta kuin kokeilemalla vaan, niin tulee yllättävän hyviä. Niin on. Joo, että kaiken näköisiä sitä on tullut kokeiltua. Just tuli älyttömän hyvä luumusta ja puolukasta. Aha. Et kun puolukka antoi sitten vähän sinne sitä kirpakkuutta siihen luumuun ja säilyvyyttä myös. Tuohan pitää niin sitten on aina hyvä, niin kun on kaatanut sitten sen kuuman hernesopan vaikka siihen kuumaan purkkiin, niin sen jälkeen pyyhkästään etikalla se suu sieltä, purkin suu ja kansi. Ja sitten kiinni ja se on hyvä kääntää ylös alasin, niin silloin tietää tasan tarkkaan, että se ei vuoda se purkki. Ja silloin se umpioituu varmasti niin kuin puhtaasti ja kuumasti. Justi. Ja purkit siihen sitten ylös alasin pöydälle. Sen näkee heti, jos se vuotaa, niin silloin täytyy vaihtaa kiireen vilkkaa siihen toinen kansi, että silloin siinä on joku vika. Sitten ne peitetään, että mäkin yöksi sitten jätän ne niin kuin peittojen vällyjen alle sillä tavalla, että ne niin kuin jäähtyy pikkuhiljaa siitä. Ja siinä se umpioituu, sitten se kansi menee montulle. Ja jos sattuu joku kansi olemaan, että ei olekaan sillä mennyt montulle, niin sitten se laitetaan jääkaappiin ja se käytetään ensimmäisenä. Ei se sen ihmeellistä. Niin. Ei sekään mene hukkaan. Joo. Ja jotain ylijäämää tuli esimerkiksi mandariineja viime vuonna tuosta kaupalta kauhea määrä. Niin mä ne säilöin. Siinä oli vettä, sokeria. Ei siinä oikein ollut mitään muuta. Kuumaan veteen ja sokeriin säilöin ne mandariinit. Ai, että ne on ollut hyviä.
Onko sä kokeillut koskaan säilyä hunajan kanssa? No hunaja olisi kyllä se ihan paras, mutta ei raaski, kun se on kuitenkin sen verran hintavaa. Siinä olisi muuten yksi, että jos siellä on kuulijoita, meitä, jotka lähtee tonne noin, niin hei, miten se olisi noin mehiläiset? Että Niin, siinä olisi yksi semmoinen hyvä uusi. Niin, joo. Että kun olisi joku, joka innostuisi sitten niin kuin ottaa vastuulleen ne mehiläiset siinä. Ja kun musta tuli kuulemma kanavastaava. Niin kato, kun mä oon kuitenkin nyt 5 vuotta noita kanoja pitänyt, niin on tullut jo opiskeltua sitä puolta aika hyvin. Että Just, joo. Tuo puolukka on varmaan siinä mielessä ihan hyvä, vähän niin kuin semmoisia kaikkien makioihin, kun se on niin kirpakka puolukka. Ja siinä, kun se itsessään se säilyvyys on hyvä. Joo, se tekee aika moneen, että kun se voi laittaa, kato ihan niin kuin survoksena, niin kuin pamiksilla vetää survokseksen, niin se antaa vaan sinne niin kuin hyvän maun. Se on vähän niin kuin mauste ja säilöntäaine siinä. Joo, näinpä. Et sitten semmoiset täklömakeet saa siitä niin kuin semmoisen pikantin maun. Joo, tuo on kyllä tosiaan mielenkiintoista. Paljonko sinne mahtuu sinne tilalle ihmisiä? No tälle tilalle, missä nyt nämä ovat, niin sinne niin mahtuu 4-5, riippuen siitä, että onko pariskuntia. Niin, sittenhän mahtuu enemmän. Niin. Ja tuolla toisella tilalla on sitten 5 makuuhuonetta. Että sinnehän mahtuu sitten jo vähän enemmänkin porukkaa. Täällä tuli ensimmäinen kysymys sulle. No? Mitä emännän kanat syö? Emännän kanat syö viljaa. Kauraa, ohraa, hernettä. Se on niin kuin se päärehu, mistä se niin kuin koostuu. Sitten siinä on tietenkin mukana, niin täytyy kalkkia ehdottomasti olla. Sitten mä oon syöttänyt niille hyvin paljon kaikkea vihreätä, eli mä kuivatan, kerään luonnosta kesän aikana paljon ja kuivatan ihan voikukkaa, maitohorsmaa, sitten ruohonleikkuu se silppu, niin senkin mä kuivatan niille kanoille ja nokkosta. Mitäs muuta tuossa nyt on? No oikeastaan mitä vaan tuommoista vihreätä, mitä nyt normaalistikin syödään, niin voi kuivattaa niin kanoille niin kuin talven varalle. Sitä, mistä saadaan sitten hyviä vitamiineja ja tarvittavia aineita. Punaapilaa, joo, saadaan valkuaista kanssa lisää. Ja sitten mikä toi rouhe nyt on? Sana hukassa. Hamppurouhetta, niin sitä mä annan niille, että ne pysyy terveenä. Just. Ja joo, että meinasinkin, että kyllä meidän täytyy sitä öljyhamppua ruveta kyllä jollain tilkulla kasvattaa, kun se on sitten kaikille eläimille niin hyväksi. Joo, niin ja mäkin olen siitä lukenut sen verran. Täällä tuli tämmöinen, eli tuohon kysyjä, että oi, noilla tulee varmaan hyviä munia. Niin, no joo, mä oon irtaantunut siis tuosta rehuteollisuudesta. Kanan suhteen sitä kauheasti peloteltiin, ettei nykyajan kanat selviä ollenkaan niin kuin pelkällä tuommoisella tavallisella ruoalla, mutta kun mä ajattelin sitten, että no onhan ne nyt ennenkin selvinnyt. Ja mulla on tätä suomalaista alkuperäiskanoja, nämä tyrnäväläisiä, nämä kanat, niin
niin niitä ei ole jalostettu vielä niin pilalle, että ne tarvitsisi vaan sitten sitä teollista rehua. Et maatiaiskantoja kannattaa niin kuin ehdottomasti ottaa noihin kotikanaloihin, niin silloin päästään sitten sen rehunkin kanssa omavaraiseksi hyvin nopeasti. Joo, mä muistan omalta lapsuusajalta, niin mun kotitalon naapurissa oli yksi mummu, joka kasvatti kanoja. Niin mä en tiedä, mutta niin näin mulle kerrottiin, että se niistä kananmunan kuorista niin pilikko sen. Ja sitten välillä ruoan seassa sitä. Joo, siis kaikki kananmunankuoret tietenkin annetaan takaisin kanoille, että ne saa sitä kalkkia siitäkin, mutta lisäkalkkiakin ne tarvii, varsinkin tämmöiset yksilöt, jotka munii kovastikin, niin, ja rodut, varsinkin nämä tehokanat, niin ne ei selviä mitenkään ilman sitä lisäkalkkia. Et se ei edes riitä niin omien munien kuoret. No tämmöinen hypoteesikysymys, että jos sanotaan, että se paikka, mihin sä oot menossa, niin jos siellä olisi täynnä ihmisiä, se mitä sinne pystyy ottamaan, niin paljonko tarvitsee kanoja semmoisen ruokkimiseen? Siis niin ihmisten, että ne saa niitä kananmunia sieltä. No se riippuu niin siitä, että syökö vain yhden kananmunan viikossa vai 10 päivässä. Niin. Ja kanahan munii niin kuin tehokannat munii sen munan päivässä. Ja ehkä pitää kerran viikossa sitten munintatauon. Mutta eihän nämä sitten muni siihen tahtiin nämä maatiaiskanat. Et se riippuu hirveän paljon siitä, että mitä rotua on ja mitä, sitten, niin kuin, mitä vaatii niillä kanoilta. Valoillakin pystytään vaikuttamaan, että saadaan tehokanaloissa jopa 2 munaa aikaiseksi päivässä, kun pidetään. Joo. Laitetaan valot pois ja niillä on taas yö ja taas niillä on päivä. Mutta nehän ei ole silloin kovin pitkäikäisiä sitten ne kanat, että en osaa sanoa nyt sitten määrää, että paljonko tarvii olla kanoja. Riippuu siitä, mitä rotua ne on ja miten niitä sitten ruokitaan. Joo, kyllä. Ja kuinka paljon ihmiset syö niitä munia. Joo, täällä Jörtis sanoo, että onkohan joku iikortanut minun jälleen. Ja ei näköjään. Eli mä toin tuon Jörtiksen kirjoituksen esille sen takia, että hänelle nähtäväksi, että kukaan ei ole häntä täältä ajanut pois. Joo, kun joskus saattaa tulla semmoisia ilkeitä viestejä joiltakin ihmisiltä, niin mä oon sitten laittanut ne välittömästi pois. Joo, ei semmoisia kannata sitten, jos ei. Ja varsinkin, jos aina toistuu se ränkkääminen, niin mitä sitä sitten hyvää fiilistä pilaa koko porukalta. Siksi mä oon ollutkin sen takia tarkkana justiinsa, että mä en halua mitään tämmöisiä ilkeämielisiä viestejä, että kun mä haluan pitää tämän oman kanavani hyvän tuulen kanavana, jossa on erilaisista asioista puhutaan. Joka sä katsoa sen mun avantohuitijutun. En mä kerinnyt. Mulla on mennyt taas koko viikko on mennyt vaan kun mä oon tätä koira-asiaa selvitellyt. Joo. Koiran pentuja ja tulossa lisää koiran pentuja, ihan täysin niin kuin pentutehdas. Joo, mulla oli ystävä mukana siinä, se oli niin kameran takana. Puhelimella se otettiin se video, kun hän ei halunnut tulla nähdyksi, että mä sitten puhelimessa, niin mä sitten tuossa velipojille laitoin. Äitillekin näytin sen eilen. Sillä äitikin sanoi, että voi herran jestas, eikö tuo ole vaarallista? Niin. Sinne mä menin sinne aitaukseen viime viikolla, että mä sain puheyhteyden tähän rouvaan siellä. Mutta ei lähdetä puimaan sitä asiaa täällä nyt, että mä en halua, että niin viranomaiset hoitaa sitä asiaa nyt. No ja se on hyvä. On kaivettu vaan niin kuin kovasti tietoa ja sellaista. Ja niin kaikista tärkeinhän se on, että kaikilla on
kaikki hyvin, eikä lähdetä vihapäiten niin kuin Niin on, totta kai. mesomaan, että siitä ei tule yhtään mitään. Joo. Tänään vähän rauhoitella siellä ryhmässä, että hei, että älkää nyt käykö siellä aidan takana kauheasti, että ressaantuu sitä aivan valtavasti, kun niin siellä koko ajan käy ihmisiä. Ja siellä on yksi koira niin on tiineenä, näki selkeästi, että ei kauhean kauaa varmasti enää mene, kun tulee taas poikaset, niin ei sovi niin kuin meidän pelastajienkin niin kuin liikaa siellä häiriköidä. Näinpä. Joo, mä otin tuon uuden harrastuksen, niin nyt oli pakko pitää sillä tavalla, että tänään oli tarkoitus käydä sillä avannossa taas uimassa, mutta Roppa sanoo vähän, että niin nyt levää. Niin, joo, pitää ottaa sitä lepoakin silloin. Pitää sitä ottaa sitä lepoakin siihen, että niin. Joo, mä just ajattelin, että mä en varmaan huomenna paljon kännykkää edes katso, että mä varmaan jemmaan sen johonkin, että mulla on nyt koko viikon ollut niin hirveä viestitulva ja niin on välittänyt tietoa sinne tänne tonne. Joo, kyllä sitä tuossa tilanteessa jo kaipaa sitten sitä lepua ja irtaantumista. Joo, että se sitten, no kun en ole saunaan edes kerinnyt. Niin nyt mä päätin, että tänään sitten tarvii päästä saunaan rauhoittumaan. Kyllä. No onko sulla suunnitelmissa sitten, että milloin sä muutat sinne nyt? Sinne tilaan? No, tässä nyt 10.11. päivä yksi nainen tulee sinne kans, niin kuin yökyläilylle. Ja mä varmaan lähden sitten kanssa, jos sinne sopii vaan, niin mä menen sitten kans sinne taas sen poikkeen. Ja eli tässä nyt odotetaan itse asiassa 2 henkilön, yhden miehen ja yhden naisen, niin kuin sitä, että ne lyö niin kuin asian lukkoon. Mä olin jo ilmoittanut, että mä lähden heti, kun saadaan siihen lisää porukkaa, ja mä haluan lähteä sinne sitä toista tilaa herättää sitten henkiin. Että se oli mulle niin kuin semmoinen paikkana paljon niin kuin sopivampi, että kun se on siellä ihan korvessa metsän laidassa peltojen takana. Ja siinä on lähde on lähellä ja sitten talossa on oma kaivo ja sitten siellä on se pihasauna, mikä mulle on ihan elintärkeä. Ja niin kans näitä ulkorakennuksia löytyy kaiken näköisiä, että mä nyt oon vasta kerran siellä käynyt, että ihan sillä tietenkään kaikki on ihan hahmottunut. Ja sitten siinä on sellainen pikku mökki siinä pihassa, vanha, semmoinen pieni mummon mökki. Ja sitten siellä oli pihassa palju. Sehän hyvä. Niin, että siinä ei ole järveä eikä se joki mene siitä. Niin siellä on sitten palju. Paljon vaan, lämpimään paljon vaan ja sinne, kun tähtitaivas näkyy, niin sinne vaan. Mitä sitten tehdään? Semmoinen avantointi paljon siinä, että siinä on niin kuin nipin napin pysyy sulana. Se on hyvä, että on avantointi vaikka siinä sitten. Justi. Joo. No, ootapas nyt, kun mulla oli joku kysymys, mutta kun se meni nyt ohi tässä. Niin, onko teillä sitten mitään viljaa on ajateltuna, että niin, mitä siellä viljeltäisiin? No, sitä, mitä eläimet syö. Ja niin, lähinnä nyt alkuunsa yritetään saada niin kuin, vuokralle sen verran peltoja, että saadaan nyt ainakin niin, kaikki heinä viljeltyä itse, mitä niin kuin tarvii. Ja sitten niin, tässä justiinsa niin kuin yritetään opiskella sitä, että pääsee sieltä kaikki eläimet sitten niin kuin eroon näistä kaupallisista rehuista, että ruvetaan tekemään se rehu itse. Just. Niin, että saadaan viljasta oikeanlaista, että eläimet saa paremmin irti siitä, kun se on joko pikkasen jauhattu tai litistetty.
se kaura, niin eläin saa siitä paljon enemmän niin kuin irti sitten ravintoa. Joo, Toinen vaihtoehto on, että maitohapattamalla sitten tekee eläimille sen viljan. Sehän on äärimmäisen terveellistä, että sillä mä oon tehnyt noille mun kanoille. kyllä. Eli kun se on jo valmiiksi niin kuin liotettu ja pikkasen hapatettu, niin se on helpommin rikkoutuvaa, niin kuin me ihmisetkin käytetään maitohapatettuja tuotteita, niin ne on hyväksi vatsalle ja elimistölle muutenkin. Näin on. Niin, tuossa tuli mieleen semmoinen hetkinen. Kato nyt, kun mulla pätkii. Mullakin pätkii, kun mä rupean olla niin väsynyt. Ja miljoona asiaa surraa päässä. No sepä se. Joskus... Mä en mitään edes puhuttua täällä, kun musta tuntuu, että mulla on vaan sellainen pääkaos menossa. Se on ihan normaalia. Niin se on mullakin kuule surrannut tässä monta päivää, kun äiti-asioita ollaan veulottu tuossa velipoikien kanssa. Niin tuntuu, että kaikki menee aivan häneeksi, että ei enää mikään liiku tuolla päässä. Joo. Ja kyllä tänään kuule toi sauna tekee oikein hyvää. Joo, niin tekee. Hei, mä voisin käydä lisää pikkasen tuonne puita. Käy vaan. Ihan pikki. No niin. Täällä Jörtis laittaa, että vanhoja lajikkeita kannattaa viljoissa suosia, eli kaura, tattari ynnä muu sellainen. Ne on helppoja, varmoja kasveja. Joo, toi on tosi hyvä huomio ihan kaikessa kasvattamisessa, että niitä alkuperäislajikkeita kannattaa niin kuin ehdottomasti suosia, että ne kestää parhaiten näitä olosuhteita. Joo. Niin eläimissä kuin kasveissakin. Ja sitten että niitä sairauksia ei tule niille eläimille laisinkaan sillä tavalla, kun niitä ruokitaan koko ajan niin kuin sillain, että ne voimaannuttaa kaikin keinoin niitä eläimiä. Eli se hamppukin siellä, niin se koko ajan niin kuin vahvistaa ne eläimiä ja niiden immuniteettia, niin silloin sairastakaan. Joo. Ei mulla ole ollut kanoilla mitään nuhaa ja mitään ihmeellisyyksiä, niin kuin ne on ollut hyvinkin terveitä. Näinpä. Ja samahan se on ihmisessä. Just. Niin. Se ravinto on se meidän niin kuin perusta niin eläimillä kuin ihmisilläkin. Ja samaten, että minkälaisissa ravinteikkaassa maassa viljellään se, mitä me syödään, niin siinä on kanssa niin kuin tosi tärkeä juttu, että kun ei joudu käyttämään sitten mitään kemikaalisia lannoitteita, kun lanta tulee sieltä niitä eläimiltä. Näinpä. Että en minä ole ostanut mitään lannoitteita, koska mulla on kanoja. Niin se kanojen pehkuturve sieltä, niin se on oikein hyvä tuonne laittaa kasvilavoille. Ja kyllä kasvoi hyvin porkkanat ja punajuuret tänäkin vuonna. Ja just söin viimeiset tomaatit ja purkitettuja tomaattejakin on vielä pari purkkia jäljellä. Kato. Ja eikä mulla ollut kuin 3 tomaatin vartta. Just, hyvä. Niin, että ihan pienelläkin niin kun sitä saa, kun on hyvät ravinteet.
Kyllä. Niin. Sitten meijerihommasta, että niin onko sulla niin yhtään mielikuvassa, että miten sen sinne saisi tehtyä tai minkälainen siitä tulisi? No en vielä tiedä yhtään. Se on niin semmoinen tulevaisuuden haave, että ei tässä nyt heti vielä meijeriä tarvita, että tarvitaan ensin lehmiä ja lypsykone täytyy hankkia, että niin käsinen kyllä rupeaa lypsään niin lehmiä enää tänä päivänä. Justi. Niin. Ja tuossa on nyt tämä toinen nainen, joka sinne on tulossa nyt tutustuun toista kertaa, eli hänellä on kiinnostusta, kun hän jo toista kertaa tulee, niin hänellä on sitten niin lehmistäkin kokemusta. Että meillä on tulossa hienosti tämmöistä sakkia. Ja sitten on vielä yksi nainen on kiinnostunut kanssa, joka on entinen tilallinen. Että, että meille on tulossa niin tämmöistä hyvää ammattitaitoa. Ja mä oon itse käynyt emäntäkoulun lapsena ja ollut elukoiden kanssa tekemisissä niin kuin aina. Ja, että ei se mullekaan ihan hebreaa ole. Että on tullut lypsettyä lehmiä ja on tullut pojitettua lehmää ja porsia. Ja hevosen varsoja on ollut siinä katsomassa, kun syntyvät. Ja lampaita meillä oli silloin, kun meillä oli usein kesälampaita. Ja meillä on ollut hanhia ja meillä on ollut kanoja silloin, kun mä olin lapsi. No niin. Niin aina on ollut niin kuin vähän tämmöiseen meininkiin kiinnostunut. Ja minä olen ollut se meidän perheestä, joka niitä on aina sitten varmasti eniten hoitanut. Joo. Täällä Sauna Patriot sanoo, että hylättyjä lypsykoneita on Suomi täynnä. Niin varmasti on, joo. Ei tarvitse kuin varmaan kun letkut uusia sinne. Niin varmasti löytyy. Vähän rassata ensin, että löytyy. Joo, kyllä mäkin muistan, kun sitä naapurissa käytiin lehmiä lypsämässä, niin kyllä se oli jännää pikkutyttönä se homma. Niin. Voi että ja se navetan tuoksu, se on niin ihana. Se on mun mielestä niin hyvä tuoksu, mikä navetassa on, että mä en ollenkaan ymmärrä, että joku sanoo, että hyi kauheeta. Se on, kato ne ihmiset sanoo, jotka ei ymmärrä sitä, että mitä se tarkoittaa. Niinpä, niin. Että sieltähän se tulee se niin maito kuin lihaakin. Niinpä, niin. Täällä Mia sanoo, itse en ole käynyt emäntäkoulua, mutta talouskoulun olen käynyt. No niin, siinä on jo hyvää pohjaa, kun on talouskoulun käynyt. On. Meillä emäntäkoulussahan oli, kato, niin kuin sekä tämä talouskoulupuoli. Ja mä kävin sen, niin kuin sen oikein emäntäkoulupuolen. Meillähän oli niin kuin tosi paljon sitä kotitaloutta ja käsitöitä ja puutarhahoitoa ja navettavuoroja. Ja justi. Ihan, niin kuin, ihan näitä perusjuttuja, just mitä nyt on lähdössä sitä toteuttaa viidosta viimein. No sinä tietenkin jännittyneenä ootat, että pääset sinne menemään. Että No niinpä. Tässä on kuule nyt niin jännät paikat, että niin, tekisi mieli jo lähteä, mutta niin kuin, haluan sitten, että saadaan tämä porukka kasaan ja niin, päästä sitten. Et mä en tykkää siitä, että mä muuttaisin siihen nyt tähän taloon, missä nämä pojat on, niin mä muutan siihen kuukaudessa 2. Ja sitten tulee joku, joka haluaa muuttaa siihen, että mä pääsen sitten sinne toiselle tilalle. Niin, mun täytyy nyt malttaa mieleni. Ei jaksa sitä jatkuvaa muuttamista. Joo. Tällä siellä kassissa on vähän enemmänkin kuin vaan pikkuhousut ja alupaita. Niin. Että siellä on paljon muutakin sitten tulee matkaan mukaan ihan kanoja myöten. Niin ei sitten Jördis sanoo, että eikö kauramaito tule seinästä
suluissa tehdä seinän takana. Joo. Lehmästä se kauramaito lypsetään. Niin syötetään kato kauraa sille lehmälle, niin sitten me saadaan sitä kauramaitoa. Silloin voisi varmaan selittää kyllä noille, että silloin sitä kauramaitoa tulee. Se kauramaito on kyllä niin hirveätä teollista huttua, että tuo mitä kaupassa myydään. Mä maiston sitä ja voi Herran Jumala, mä en pystynyt juomaan. Mä en pysty tavallista maitoa juomaan ollenkaan. Siis Niin. ainoa mitä mä pystyn juomaan niin on vanhan ajan maito, luomumaito, se punainen. En mäkään pysty noita käsiteltyjä maitoja juomaan. Joo, että vatsa ei kestä niitä, että noita hapatettuja kaupan juttuja kyllä niin kuin kestää. Ja joo. Mitä vähemmän käsitelty, niin sitten kas kummaa sitä kestää. No näinpä. Ja se mitä mä oon nyt itse kysellyt nuorilta ihmisiltä, niin osa on aivan kauhuissaan. Mä oon koittanut sanoa, että jos tulee semmoinen aika, että ihmiset joutuu itse kasvattamaan ruoan, niin kyllä ne on aivan siis, että niin eikö kaupasta saamasta, jos siellä on niin huono valikoima kaupassa, että niin sä et saa sieltä sitä, mitä enää haluat. No mun mielestä siellä on nykyään niin huono valikoima, että sieltä ei saa sieltä yhtään mitään, mitä mä haluan. Joo, osa se kaupoissa on. Niin, valitettavasti niin kun se einesten määrä on niin hirveä ja teollisen ruoan määrä on niin hirveä, niin että niin sitä EQ-koodin määrää, mikä siellä hyllyissä on, niin se on aika hurjaa. Joo. Mutta pistetäänpä sitten tuommoiseen tähän yhteiskuntaan kasvanut nuori niin katsoon, että ai, siinä on voipaketti, ai, tuossa on lihatiski, tuossa on kalatiski, niin, ja juurekset on siellä juureksia, eikä mitään valmispussukoita ja maustekastikeita sun muita, juurekset ja vihannekset. Niin miten sitten suupannaan, kun pitäisi osata niistä jotain tehdäkin? Joo, niin mä on kauhulla odotan sitä tilannetta justiinsa, että nämä nuoret, jotka ei osaa itse oikeastaan tehdä mitään, eikä niillä ole kotona opetettu ollenkaan sitä ruoanlaittoa, että miten näiden ihmisten käy. Niin, kyllä se hätä opettaa kyllä sitten. Tai sitten mennään johonkin ja pyydetään, että tuu näyttämään, miten ruoka tehdään. No niin. No kato, niin kuin mä sanoin, että ruvetaan järjestämään kaiken maailman juustontekokursseja sun muita, niin sitten varmasti, niin jos sä sitä kaupasta enää saakkaan, niin varmasti riittää kurssilaisia ihan tämmöisiin perusasioihin, että joo, sitten kun se on kokonainen ja siitä kaalista pitäisi ruveta tekemään jotain ruokaa. Ihan tämmöisiä perusasioita varmaan joutuu ihmisille opettamaan. En ihmettele laisinkaan, että se on vain itselle kauhean vaikea käsittää. Joo, niin on, kun sitä on itse maaseudulla kasvanut ja on ollut lehmien kanssa tekemisissä ja hevosten kanssa tekemisissä ja lampaiden kanssa, ylipäätänsä eläinten kanssa on ollut tekemisissä pienenä, niin se on vaikea minunkin käsittää, että ihmiset ei enää tiedä niistä tänä päivänä. Ei. Olihan siinä justiinsa joku vitsi, että olikohan se nyt sitten joulupussun siemeniä myytiin pussissa. Niin, joulukinkun siemeniä. Justiin, joo. Nämä kasvatetaan pellossa, että kyllä se joulupussu on ihan kasvisruoka. Siis tuntuu välillä, että ihmiset on oikeasti niin erkaantunut tästä luonnosta, että ne todellakin menee niin kuin lävitse joku tämmöinen, että sanotaan, että joo, niinhän tuo vähän kuulettaa, kun ihmisiä kuuntelee, niin kuulettaa sille. Joo, aika hurjaa. On. Että niin kuin monetkin niin lapset sanoo vanhemmille, että niin käy hakkee äiti seinästä se raha. Niin seinästä. Rupeapa selvittää sen lapselle, että niin, mitä se tarkoittaa. Niin, niinpä.
Niinpä. Jaa, täällä on Sauna Patriot laittanut viestiä. Isoisä sanoi sinistä maitoa kommunistimaidoksi. Kysyttäessä, miksi se on sellaista, oli vastaus, että siinä on kaikki viety. Siitä on kaikki viety. Siinä on jo kaikki hyvä. Siitä on kaikki hyvät rasvat, niin on jo varastettu pois. Niin. Mä muistan, kun itse olen pentuna hakenut hinkillä maitoa maatiloilta, niin, se ainoa mitä ne otti siellä, niin oli se, se ternimaito. Joo. Minkä ne otti talteen, että siihen tuli kermät ja kaikki mukana silloin, kun sitä henkilöä ajettiin. Ja voi että se oli hyvää. Niin, ja sitten kuorittiin kerma siitä päältä, niin saatiin kerma. Niin, kerma kuorittiin talteen sitten päältä. Että niin. Ja siitä saa tehtyä sitä voita. Niin. Ja vointekoon ei tarvita mitään muuta kuin sitä kermaa. No ei tarvitakaan. Joo, täällä Jörtissä sanoo, että monet sairaudet iskee, kun ei ole saanut perusrasvoja, vaan syö käsiteltyjä rasvoja. Kaikki valmisruuat on täynnä Hetkinen, mulla tahtoo olla. Tämä on niin pieni mulla tämä läppäriruutu. Säilöntäaineita. Ei ole ihme, että ihmiset on sairaita. Ja lääketeollisuus kiittää. Peukkua tälle kommentille täältä. Kyllä. Niin. Justiinsa, että siellä kaupassa me ei saada sitä muutosta aikaiseksi muulla tavalla, mutta kun sieltä kaupasta niin kun ostetaan vain sellaista ruokaa, mikä on oikeaa ruokaa eikä EKD:a täynnä. Ja latrattu maidot sun muut, niin me kuluttajat ohjataan sitä kauppiasta. Joo, näinpä. Niin, että se muutos lähtee sitä kautta. Mä itse ostan kaikki. Kannattaa niin vaatia sitä, niin kuin, mitä niin kuin haluaa ja tarvii. Niin joo. Vaan niin kuin tilata, että ei, kun minä haluan tätä punaista maitoa. Joo, mä on hirveän paljon ostan luomuruokaa kaupasta. Ja kaikki mahdollinen, mitä mä saan luomuna, niin mä ostan. Onhan se tietenkin kalliimpaa näin pienelle eläkeläiselle, mutta niin ennemmin minä maksan siitä hyvästä ruoasta kuin sen, että mä syön paskaruokaa. Ja mä oon huomannut sen, että jonain päivänä, jos jossain syö semmoista paskaruokaa, niin sulla on heti nälkä. Ja sä joudut syömään taas uudestaan. Mutta kun sä syöt kunnon ruokaa, niin se pitää kylläisenä ja ravitsee sua. Näin sulla ei on. tarvitse niin paljon syödä. Se määrällisesti se ruokamäärä pienenee, että kyllä se niin kuin on sitten plus miinus nolla, että vaikka siitä pikkasen enemmän hyvästä ruoasta maksaakin, niin joo, näinpä. Suosittelen kokeilemaan. Ja sitten kun sen tekee sen perusruoan, niin loppujen lopuksi siihen ei paljon rahaa mene. Niinpä. Ja esimerkiksi sen, mitä mä itse olen huomioinut tässä, että keittoruokaa kun tekee paljon, niin tekee eri keittoja ja niitä sitten niin säilöö. Joo. Niin, se on yllättävän halpaa. Niin tulee tosi halpaa. Niin, ja kaiken maailman pataruuat, että mihin saat lihaa ja juureksi ja kaalia, niin kaikki on semmoista edullista. Mutta meidät on opetettu nyt syömään kaikkia tämmöisiä idän ihmeitä. Joo. Ja vietetty hirveästi näistä meidän niin kuin peruselintarvikkeista. Joo, noita reseptejä, niin mä en edes osaa tavata niitä hienoja kasvikkeita, mitä sinne pitäisi niin kuin laittaa. Älä välitä, mä oon samanlainen. Ja mä oon joskus ottanut päästä oikein, kun kauppaan mennä ja haluaa sitä suomalaista perusruokaa. Ei se välillä outoa on. Ja sitten on erilaisia ihmeellisiä juttuja, mutta ei hyvää päivää. Siellä on hyllytolkulla sellaisia, mikä mä ohitan niin kuin kokonaan ne hyllyt, että niin, nämä ei niin kuin kuulu mulle. Joo. Mä rupean tekemään sen sinapinkin itse, kun
toi kotisinappi maksaa jo kohta vitosen purkki, niin ei, mä rupean tekemään sen sinapinkin itse. Joo. Niin. Joo, se on kyllä mä luomuruokaa syön. Mä oon syönyt jo monta vuotta. No yksistä jo sen takia jouduttaa syömään, koska mä en pysty enää syömään noita kaupasta ostettuja niin sanottuja tavallisia ruokia. Niin kuin pottuja tai tämmöistä näitä, niin mun maha ei. Se on mä oon huomannut sen, että meillä henkisesti heränneillä ihmisillä on hirveästi tätä just, että sit rupeaa keho hylkiin niin kuin sitä teollista moskaa. Kyllä. Keho kertoo heti sulle, että mikä ei ole hyvästä. Et sitä on meillä todella monella, että ei vaan kerta kaikkiaan enää pysty syömään sitä vanhaa huttua, tätä teollista huttua. Että mullakin on ruokavalio varmaan mennyt lähinnä siihen suuntaan, kuin joskus 100 vuotta sitten on syöty. Niin. Joo. Ja eiköhän se tästä pikkuhiljaa se muutossa tämä ruokavalio, niin mä luulen, että tässä vuoden 2 sisällä niin se ruokavalio on aivan erilaista mitä tänä päivänä. Kyllä varmasti jo monella, mutta kyllä sitten on tämä kansa, joka vetää niitä pampurilaisia mahansa täyteen sitten. Mutta koskaan niiden keho ei saa riittävästi, niin kato, kun nämä on niin kuin nälkää nähneitä nämä superlihavat monet, että niillä on ravintopuutoksia aivan valtavasti, mutta kun se on se jatkuva nälkä, kun ne ei saa niitä vitamiineja ja hivenaineita, mitä elimistö tarvii ja hyviä rasvoja, niin se huutaa se roppa koko ajan sitä ravintoa, mutta kun ne ei osaa sitten syödä sitä oikeaa ravintoa, vaan se on sitä mättöruokaa. Joo, ja mä oon miettinyt sitäkin, että onko kukaan ihminen ajatellut näitä, jotka syö näitä valmisruokia, niin saattaa mennä vielä siihen tilanteeseen, että meillä ei enää saakaan kohta paljon mitään valmisruokia kaupasta. Mm-hmm. Niin. Että tämäkin on sellainen asia, joka kannattaa ottaa huomioon. Niin, kannattaa ruveta oikeasti harjoittelemaan sitä ruoanlaittoa ja vähän miettiin, että niin mitä sieltä kaupasta ostaa ja mikä on oikeasti edullista, eikä mennä vaan sen muodin mukaan, mikä tuolta syydetään niin kuin maailmalta meille uusia trendiruokia, mitä pitäisi sitten syödä. Niin palata vähän sinne juurille siinä ruuassakin, koska meidän geeniperimä on jo semmoinen, että niin se ravinto, mitä täällä meillä kasvaa, niin on juuri oikeata ravintoa meidän geeneille. Se ulkoa tuotu ruoka on usein aivan vierasta meidän geeniperimälle. Tai miskä sitä nyt sitten kukakin sanoo, että onko niitä geeniperimää vai ei. Näin niin kuin tällä tietämyksellä, mitä puhutaan. Meidän elinympäristö on täällä ja täällä kasvatettu ruoka on se, mikä ravitsee meitä parhaiten, koska me tarvitaan sieltä sitä maavoimaa. Joo. Niin kokonaisvaltainen juttu. Mäpä pikkusen tässä kokeilen tätä. Anna vähän eri paikkaan tätä kameraa. Kun niin tuntuu, että se... No, mä en tiedä, mikä siinä on. Se mulla tuntuu kaikuvan jotenkin omituisesti, vaikka mulla itsellä ei ole mikään päällä. Minäpä vilikasen, että ei ole. No pitäisikö mun sulkea tuolta siis toi kokonaan kaikki muut pois? Mä en oikein tiedä vaan, mitä mä sen teen. Joo, se kato YouTubesta pannee äänet pois. Sun ei tarvitse mitään muuta kuin YouTubesta äänet vaan pois. Ahaa. Mitäs mä ne täältä sitten erikseen saan pois? Putoakohan mä täältä, jos mä nyt heitän tämän kokonaan? No ei se haittaa. Niin vaikka putuakin, niin minä otan sinut takaisin.
Mä pysyin täällä. Kaikuuko vielä? Ootappa. Kaikuuko? Katsotaan. Mä papaan sen tuohon. Se on tätä ei ole ennen muuten sattunut mulla tämmöistä juttua. Sillä kun sä korjaat sitä juttua, niin, niin ihan pieni hetki. Mä käyn varmistamaan tuon saunan. Joo, mäpä katon nyt, miten tämä pelittää. Pitääpä itsekin käydä kahtoon tuolla omalla puolen. Se on ääni pois. Mäpä otan sen kokonaan pois tuolta tuolla. Noin. Nyt se on pois kokonaan. Ei, tässä on jotakin omituista. Pitäisi vissiin säätää käydä säätämässä tätä juttua. Onpa tämä nyt hankalaa. Tämä ennen ole tätä tehnyt. Mutta en ole tekniikan ihmelapsi. Mutta kaipa se tämä loppuilta menee. Joo, onpa outoa, että tosiaan tuo kaikuu vieläkin vähän se, mutta ei niin pahasti kuin aikaisemmin. Mulla ei ole mikään kanava täällä päällä. Tietenkin asetuksesta voisi käydä katsomassa, mutta enpä vihtinyt nyt. Kauhea pulina täältä kuuluu. Se siis kaikuuko se noille chattiläisille? Täällä Saunapatrijat sanoo, että se taitaa ottaa emännän puhelimen mikistä. Vois korvanapit auttaa. No niin, joo. Mistähän mä nyt sitten kuule korvanappis muuttuisi? Mäpäs koitan vielä tosta ton sulkee. Toi oli vielä jäänyt kato tonne vaiheeseen. Nytkö loppu kaikuminen? Katsotaanpa. No se ei ole kyllä kivaa kuunneltavaa se kaikuminen. Olisi pitänyt heti aluksi varmistaa. Katsoko, mä ensin ajattelin sitä, että onko se mun laitteessa vika. Ei se ei enää niin paljon kuulu mitä aikaisemmin. Joo, kato, siellä oli se YouTube oli päällä tuo taustalla sitten kuitenkin. No niin. Joo. Se varmaan muuten vaikuttaa sekin se mikki sitten, että sulla pitäisi olla ne korvanapit. Mutta mennään tämä loppuilta ja seuraavan kerran kun tehdään liveä, niin sitten ottaa ne korvanapit. Joo. Niin, sitähän mun piti sulta kysyä, että sitten siinä vaiheessa, kun sä oot päässyt sinne asettumaan jossakin vaiheessa, niin voitaisiin tehdä live siellä. No sieltä voisikin sitten voisi tehdä vähän jotain lehmäliveä. Ja... Niin. Kato, saa vähän erilaista juttua tänne mun kanavalle sitä kautta. Niin. Joo, voitaisiin vähän seurata sitten niitä maatalon eläimien ja ajattele kuule, jos pääsee vaikka kuvaan sitten samalla jonkun eläimen syntymää tai Kyllä. Tosiaan viime yönä on syntynyt 3 pientä karitsaa sinne tilalle. No niin. Oli ilmestynyt 3 pikkusta sinne yön aikana. Kaikki oli mennyt hyvin. Niin. Aika. Joo, tämä meni näköjään tämä ilta säätelyksi tässä hommassa mulla, kun tämä on niin outo tämä juttu. Että niin. Mutta eihän tässä enää kauaa tarvitse. Kauaa tarvii enää säädellä, kun kohta me likat lähdetään saunaan. Niin, me lähdetään kohta saunaan. 8 se sauna sitten. Ne. Joo, Semmoista mun piti, tuossa mulla on 2 kertaan tullut mieleen, mutta en ole saanut suutani auki vielä, että jos siellä on katsojissa jotain, ketä kenties kiinnostaisi tämmöiselle tilalle lähteminen, niin sinne vielä niin kuin mahtuu mukaan.
mahtuu vielä porukkaa mukaan. Joo, Että oikeasti kannattaa ottaa yhteyttä. Että Facebookista löytää mut varmaan parhaiten Taana Talvikin nimellä. Ja, että se on varmaan kaikista selkein. Tai sitten Sauvitosen kautta saa muhun varmasti myös sitten yhteyden. joo saa, kyllä. Niin. Me voidaan sitten viestitellä tässä, että niin. Niin, että jos teillä kiinnostusta herää, niin kun, että olisi rohkeutta lähteä tuommoiseen mukaan, että kaikki me lähdetään niin opettelemaan tätä ja erilaisia taitoja siellä tarvitaan, että ei tarvi olla mikään emäntäkoulun käynyt tai isäntäkoulun käynyt tai jotain muuta vastaavaa. Siellä tarvitaan hyvin paljon erilaista osaamista ja käsipareja. Kaikki me opitaan. Kaikki opitaan, jos on haluja oppia. Joo, että jos on vaan niin kuin kiinnostus on kohdillaan ja niin kuin ajattelee, että tykkäisi, että tulevaisuudessa saataisiin omalta tilalta ruoka ja mielekästä tekemistä, mielekästä porukkaa ympärille, te ette olla yksin. Siinäkin on semmoinen, että mä annan niin kuin sille yhteisölle aivan järjettömän suuren arvon, että kun ensimmäistä kertaa elämässäni mä niin kuin, tämän niin kuin vuoden päivät tässä ollut totaalisen yksin, niin tottunut siihen lapsuudesta lähtien, että on ollut niin kuin paljon porukkaa ympärilläni. Joo. Kyllä se on, kun niitä apukäsiä ei ole missään silloin, kun sä tarvit. No se on kauhean kätevää, kun on joku kaveri siinä, joka tulee apukäsinä auttaa. Joo. Ja sitten mitä vaan. Ja sitten se yhdessä tekeminen on mun mielestä niin ihanaa. Se on kaikista parasta, se yhdessä tekeminen. Joo. Lapsetkin oli kotona, niin aina kaikki kasvimaat sun muut. Niin me mentiin aina yhdessä tekemään ja mentiin yhdessä puuhommiin ja yhdessä lämmittää saunaa. Joo. Niin, semmoista yhdessä tekemistä, niin se on niin kuin aivan järjettömän rikastuttavaa. On, ja siinä tulee se sitten se, että niin sinä oppii tekemään. Pienestä pitkään, kun sä oot. Joo, lapset oppii, ja niin aikuisetkin oppii siinä koko ajan. Toki. Niin, joo. Ja sitten tuolla yhteisössä, niin yksi osaa yhtä ja toinen toista, ja sitten jaetaan sitä oppia ja opetellaan. Näinpä. Niin. Yksi on jossain mestari ja toinen on toisessa mestari. Joo. Kaikki ei osata kaikkea. No ei voi. Sehän on ihanaa. Täällä Jörti sanoi, että itse uskon, että kohta tulee buumi vanhoista tiloista. Kasvattavat kesään 10 lammasta vuoden lihaa, perunasta, hiilaria, valkokasveista proteiinia, yrttipenkeistä mineraalit ynnä muut ja halpaa. Niinpä. Niin. Ja juurekset ja kaikki kuulen, ai sentä. On se vaan sitten se ruokapöytä vähän erimoinen. No on, ja täytyy sanoa, että mä oon ukon kanssa kasvattanut. Meillä oli semmoinen koekasvattamo tässä kesäaikana, niin nyt sitä ruvetaan laajentamaan sitten. Niin kasvatettiin juureksia, niin, kyllä se on aivan eri makusta itse kasvatettu, kuin se, että sä kaupasta meet ostaa. Joo. Ei, mullakin on tuolla noita omia punajuuria ja porkkanoita. Joskin aikaa vielä, niin ai vitsi, kun ne on hyviä ihan sellaisena, että ei tarvitse mitään muuta kuin keittää. Joo. Ei niille tarvitse tehdä mitään, kun ne on niin maukkaita. Niin jo. Niin, ne vie niin kuin kielen mennessään. Joo, että niin... Ja sitten kun ajattelee, että kaupasta niitä ostaa punajuuria ja porkkana, niin ei ne nyt oikeasti ole hyviä. Ei. Niin, kun ei niissä on maku. Niin. Niin. Ja luomuporkkanapussi maksaa paljon enemmän kuin tavallinen porkkana, että niin kaikilla ei ostaa sitä. Joo, ei. Ja sitten katsot, niin siinäkin on semmoinen, että kun ruvetaan katselemaan niin kuin energeettisesti ja niitä ravintopitoisuuksia sun muuta, mä en nyt mene tieteeseen, vaan tämmöiseen, niin kuin, miten mä näen niin kuin tämän ruoan kasvattamisen tärkeyden, että se kasvatetaan itse. Kai se menee enemmän sinne biodynaamiseen viljelyyn. Mä en ole siitä paljon opiskellut, mutta
Tämä on vaan tämmöistä mun omaa niin kuin ajatusta sille, että kun sä itse kasvatat ja annat sen energian siinä kasvuvaiheessa sille kasville, niin se ravitsee sua monin kerroin takaisin. Että niin se on äärimmäisen tärkeä tehtävä se itse kasvattaminen. Ja siinä omassa elinympäristössä vielä, että ollaan niin kuin siinä, eletään siinä symbioosissa ja niissä energioissa niin kuin yhdessä. Näinpä. Voi olla, että monella meni niin kuin ihan hebreaksi tämä, mutta niin, näin mä niin kuin tämän asian. Näin, ja kokemuksesta voin sanoa, että näin se on. Joo, kyllä se, mä uskon, että ihan tässä muutaman vuoden sisällä tulee niin kuin perunoiden ja juureksien kasvattaminen, niin tulee varmasti lisääntymään valtavasti. Kyllä, nyt jo huomaa niin sen buumin, että ihmiset on ruvennut opettelemaan ja harjoittelemaan ihan parvekkeella. Niin. Mä oon ollut todella niin kuin innoissani siitä, että niin kuin ihmiset lähtee oikeasti kokeilemaan. Ja eihän se mitään haittaa, jos ei se onnistu. No ei. Se on yritys seuraavana vuonna. Ei se... Mullakin meni kesäkurpitsat, että mä kasvatin niitä siemenestä tuo sisällä ja mä saan isot kato jo, että mä rupean saamaan kohta kesäkurpitsaa jo, kun ne kasvaa aika nopeasti. No siisin ne sitten ulos, niin eikös tullut se hallayö ja mulla ei ollut kurpitsan taimia ollenkaan, mutta joo, ja sitten siemeniä, niin lykkäsin sinne sitten vaan siemenet maahan ja että katsotaan mitä tapahtuu. Ja mä sain hirveän kurpitsasadon niistä. Toki vettä kannoin niille ja sitten kananpehkua oli hyvin niillä siellä ravinteena. Joo, ja eihän sitä opi, jollei kokeile. Että mikä... Joo. No. Ei se mitään haittaa, vaikka ei aina vähän onnistu. Sitten vaan uudestaan. Niin, täällä Sauna kysyy, että entäs tämä Anastasia-juttu, jossa siemeniä pidetään istuttaessa suussa, jolloin siemen saa tietoa syöjästään? Mä oon tehnyt sitä. Mä en ole kyllä lukenut Anastasia-kirjaa, mutta mä oon tehnyt sitä, että mä oon laittanut suuhun. Sen riittää, että laittaa vaikka yhden siemenen niistä siemenistä suuhun, niin ne informoi sitten ne toiset siemenet. Samalla tavalla kuin metsäkin keskustelee keskenään, niin nämä kasvitkin niin kuin kommunikoi keskenään. Aivan loistava. Täällä on kysymys. No? Eikö yrteistä saa esimerkiksi lääkkeitä? Kyllä. Joo, mulla on tuolla uuttumassa paljon yrteistä lääkkeitä. Että tarkoitus on, että me pyritään siihen, että meidän tilalla ei sitten niin kuin paljon lääketeollisuuttakaan tarvittaisi. Että niin pyritään tekemään lääkkeet itse. Mä oon sitä, sanotaan sillain, opiskellut. Mä en koskaan opiskele mitään, mä vaan havainnoin ja tällainen imen tietoa sieltä ja täältä ja tuolta. Mutta niin, kyllä mulla on tuolla kipuihin on kärpäsieni uutetta ja ai että se tehoaa muuten nopeasti, kun sitä sipasee tuonne kipeeseen olkapäähän, niin se tehoaa paljon nopeammin kuin mikään särkylääke. Aha. Ei ole tarvinnut nyt puranaa eikä mitään muutakaan niin kipuihin, kun mä oon sitä sipassut sitten. Joo, mähän en ole käyttänyt 2017 huhtikuun jälkeen ensimmäistä lääkettä ole käyttänyt. No niin, onneksi olkoon. Ja, ja mä käytän justiinsa niin näitä, mitä mä oon opiskellut itse noista eri sivuilta, että mitä niin ruokia tai mikä kasvi niin mihinkin auttaa. Joo. Niin valkosipulia ja oikeaa sipulia ja kurkkumaata ja hunaa ja sitruuna on ainoa, mitä joutuu ostamaan, mutta sitäkin onneksi saa kaupasta luomuna. Niin mä oikeasta sitruunasta sitä sitruunamehua puristan. Kyllä.
Joo, ja siitä muuten sitten kannattaa hyötykäyttää pesuaineeksi sitten nämä kuoret, eli lasipurkki tiskipöydälle, sinne sitten etikkaa purkkiin, ja aina kun tulee ruoanlaitosta tai niin näitä kuoria, niin vippaakin ne sinne etikkaveteen likoon ja liottelee siellä niitä semmoisen parisen viikkoa, välillä ravistaa purkkia, ja sitten ne voi lisätä appelsiinin kuoret sun muut, niin sulla on valmis tämmöinen ihana sitruuna etikka, mitä mä just laitoin tuossa noin purkkiin. Mä laitoin puolet vettä ja puolet tätä tiivistä. Voisi tehdä varmaan laimeemmankin suihkupulloon ja sitten vaan pintoja siivoamaan. Tuohan pitää heti ottaa käytäntöön. Joo, siinä tulee hyödynnettyä sitten nämä kuorekin, ja se on tosi tehokas. Ja jos on oikein likainen paikka eikä meinaa lähteä, niin ruokasoodaa ja sitten suihkuttaa tätä päälle. Ja sitten hinkkaa, niin varmaan lähtee puhtaaksi ja raikkaaksi. Joo, mähän käytän ruokasoodaa niin noissa pyykeissä. Joo. Niin, ja etikkaa puhuttelu. Joo. Ja nyt mä otin kokkeeksi semmoisen pikkulaatikon, niin se on Suomessa tehty tehty tämä pyykkipulveri. Niin siinä on käytetty soodaa. Joo. Mä hajoan tänne nyt jokin piiloon, tää ei meinaa pysyä tuossa. En mä tällainen valu täällä. Sulla on sama tyyli valua kuin niinku mullakin. Mäkin kun tässä sohvalla, mulla on täällä hirveästi tyynyjä tänä selän takana. Niin pikkuhiljaa mäkin valun täällä lattialle. Me valutaan kohta saunaan päin. Joo, kohta pääsee saunaan. Niin. Mutta olisiko se näin ensimmäiseksi kerraksi, niin olisiko se tässä? Vieläkö sulla olisi jotakin kerrottavaa vai jätetäänkö seuraavaan kertaan? Jätetään seuraavaan kertaan. Tässä on aika väsyksissä. Tuntuu, no että niin, ymmärrän. Nyt lähde sillä lailla kulkemaan oikein. Mutta oli kiva käydä täällä vierailulla. Ja tosiaan, jos siellä on ihmisiä, jotka aihe kiinnostaa, niin rohkeasti vaan yhteyttä. Ja sitten niin näitä on kyllä näitä tiloja jo syntymässä sinne ja tänne ja tonne. Että tästä se lähtee ja kohta me saadaan kunnon ruokaa. Näinpä. Mutta kiitoksia sulle, että tulit kertomaan. Ja mä sain nyt ihan siis uutta tietoa uudesta asiasta. Mulle tämä oli ihan outoa ja uutta tämmöinen. Ai, jaa. Kun ei mulla ollut aikaa sillä tavalla tutkia tämmöistä asiaa, niin siksi mä halusinkin, että sä voisit tulla tänne kanavalle kertomaan sen, että mitä sä oot nähnyt ja kokenut, mitä tiedät tästä asiasta. Joo, no mä en oikein tiedä vielä yhtään mitään. No paljonhan tiesit, paljon enemmän kuin minä. Niin, tästä se avautuu pikkuhiljaa. Ja, se on hienoa, jos muutkin lähtee. Ei siinä mitään. Hyvät löylyt sulle sinne saunaan. Ja hyvää viikonloppua. Kiitos samoin ja kaikille ihanaa viikonloppua. Moi moi! No niin, siinä oli pikku breikki ja tosiaan emäntä M on ollut niin liikenteessä ja sillä on ollut niin paljon tekemistä, niin me pidetään tästä asiasta vielä toinenkin live, mutta en osaa sanoa milloin. Minun mielestä tämä oli erittäin mielenkiintoista, mulle uusi aihe ja alue. Eli kyllä mä tämmöisiä juttuja haluan lisää omalle kanavalleni, koska mullekin tämä on ihan täysin uutta. Ja mä oon hirveän haluan opiskella ja haluan tietää kaikesta aika paljon kaikista eri asioista. Ja totta kai mä ajattelen mun seuraajiakin, että jokaiselle jotakin tälle kanavalle, että se ei ole aina samaa höpinää, vaan välillä tämmöistä vähän uuttakin tänne sekkaan heitetään. Mutta joo, kello rupeaa olleen 7:30 pian, eli minäkin rupean. Kiitoksia emäntä M sinulle.
rupian kans lopettamaan, mulla on kans puolen tunnin päästä saunaan meno. Niin ei siinä mitään, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin moikka kaikille ja hyvää viikonloppua.